Nyt saat kuulla seikkailun Pluton sankariteko. Voit seurata sitä kirjastasi. Sinun on aika kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja nyt aloitamme. Talvi oli ohi, ja mikkihiiri ryhtyi tarmokkaasti kevätsiivoukseen. Pluto seuranaan hän pesi ikkunat, kuurasi lattiat ja pyyhki pölyt vihoviimeisestäkin nurkasta. Kun sisällä oli kaikki valmista, hän siirtyi ulos ja ruiskutti piha-aitaan uuden kerroksen keltaista maalia. No niin, eiköhän tämä jo riitä. Tule, Pluto! Valmista on! Pluto! Missä sinä oikein piileksit? Pluto kömpi haukotellen esiin vastamaalatun aidan takaa. Se oli yltäpäältä keltaisten maaliviirujen peitossa. Mikki pudisteli myhäillen päätään. Voi sinua, Pluto! Taisit valita väärän paikan päivätorkkujasi varten! Juuri silloin kuului tuttu ääni. Hei, Mikki! Se oli Minni-hiiri, joka oli palaamassa aamupäiväostoskierrokseltaan. Mikkiä nauratti. Hei, Minni! Olen tässä tehnyt kevätsiivousta lemmikki-seeprani Pluton kanssa. Minni hymyili Mikin kertoissa, mitä oli tapahtunut. No, nyt sinulla on sitten vielä yksi sijoittava, Pluto. Hän tirskahti ja kääntyi jatkaakseen matkaansa. Minun on paras kiirottaa kotiin. Nähdään illalla, Mikki. Illalla! Mikki-hiiri, unohdat aina avaimesi ja lompakkosi. Älä vain sano, että olet unohtanut tämän illan tanssiaiset. Olet kai sentään hankkinut sopivan asun. Tavataan tanssisalin edessä 6:00. Ja muistakin ottaa liput mukaan. Minnin lähdettyä Mikki pesi Pluton maaliraidoista ja molemmat menivät sisään. Voi itku, Pluto! Nyt tarvitaan tanssiaisasua. Ja paras pukuni on tietysti pesulassa. Hei, nyt keksin! Minäpä ostan frakin! Mikki lähti kiireen vilkkaa vaatetusliikkeeseen sovittamaan hienoa mustaa frakkia ja silinterihattua. Hän ihasteli tyytyväisenä peilikuvaansa. Eiköhän Mimmi lepy, kun näkee tämän. Illan suussa Mikki sonnustautui frakkiinsa ja suunnisti ulko-ovea kohti. Silloin hän huomasi Pluton seuraavan kintereillään. Valitan, Pluto, mutta sinä et voi tulla nyt mukaan. Pysy kiltisti kotona, niin nähdään sitten taas myöhemmin illalla. Hän taputti pitkäkorvaista ystäväänsä ja sulki oven perässä. Pluto jäi alakuloisena tuijottamaan ovea, mutta yhtäkkiä se huomasi jotain eteisen pöydällä. Tanssiaislipun. Se alkoi haukkua. Mutta Mikki oli jo tiessään. Pluto yritti avata ovea, mutta ei saanut ovenkahvaa kääntymään. Se tähyli hädissään ympärilleen ja huomasi, että katon rajassa oleva ikkuna oli raollaan. Liput suussaan Pluto kapusi kirjahyllyn päälle, tasapainotteli lampuvarjostimella ja loikkasi ikkunalaudalle, joten kuten se onnistui puikahtamaan ulos. Se haukahti tyytyväisenä, hyppäsi alas nurmikolle, vainusi isäntänsä jalanjäljet ja lähti seuraamaan niitä. Matkalla bussipysäkille Mikki poikkesi kukkakauppaan. Sisällä häntä tervehti viiksiniekka ranskalainen kukkakauppias. Kas, monsieur Hiiri, miten voin palvella teitä? Sattuisiko teillä olemaan ruusuja? Ruusuja, monsieur, katsokaapa näitä ihanampia ruusuja, ette ole eläessänne nähnyt. Hei, nehän ovat upeita! Otan koko tusinan! Mikin maksettua ruusuista, kukkakauppias ohjasi hänet kaupan takahuonetta kohti. Monsieur, haluan näyttää teille lempiharrastukseni. Tulette ällistymään. Hän tempaisi oven auki ja sen takaa paljastui huone, joka oli täynnä eläimiä. Mutta he eivät olleetkaan mitä tahansa eläimiä. Kaikki oli tehty kukista. Siinä oli lintuja, leopardeja, seeproja ja kirahveja. Katsokaapa, hyvä ystävä, kukkaveistoksia. Näiden parissa minä aina ahkeroin, ja suurin haaveeni on osallistua joskus ruusuparaatiin. Mikki astui toisen oven luokse. Mitä täällä sitten on? Toinen harrastukseni, mutta monsieur, älkää ihmeessä avatko ovea! Varoitus tuli liian myöhään. Ovenrausta pörähti valtava pilvi kiukkuisia mehiläisiä. Kukkakauppias säntäsi ulos huoneesta. Tänne päin, monsieur! Mehiläiset kintereillään Mikki syöksyi huoneen läpi. Matkan varrella hän kaatoi mursun.
kompastui virtahepoon ja törmäsi päistikkaa pingviiniin. Kukkakauppias paiskasi oven kiinni viime tipassa, ennen kuin mehiläiset pääsivät karkuun. Mikki katsoi surkeana pukuaan. Uusi frakkini, yltäpäältä tahroissa ja polvet riekaleina. Ja kaiken kukkuraksi olen tervellyt kukkaveistoksenne. Kas tässä, antakaa minun maksaa niistä. Älkää toki, ei se mitään. Minä voin aina tehdä uusia. Mikki silmäili ruusukimppuaan. Minni ei takuulla riemastu, kun näkee frakkini, mutta ruusut ovat sentään vielä kunnossa. Hän kiitti kukkakauppiasta ja kiikutti bussipysäkille. Hetken kuluttua Pluto kipitti kukkakaupan luokse nuuhkien vimmatusti maata. Kukkakauppias innostui. Nyt minä sen keksin. Hän siepasi Pluton kainalonsa ja raahasi sen liikkeeseensä. Elävä kukkaveistos, Monsieur Hauva, teistä tulee kaikkien aikojen upein luomukseni. Sisällä kukkakauppias ryhtyi tuumasta toimeen. Hän liimasi gardenioita Pluton selkään ja neilikoita sen häntään. Hänen kiinnittäessään petunioita koiran kaulapantaan, sen kuono alkoi nykiä. Aivastuksen voimalla Pluto pääsi irti kukkakauppiaan otteesta. Se otti jalat alleen ja syöksyi ulos ovesta. Monsieur Hauva, tulkaa takaisin! Teistä tulee mestari teokseni! Tulkaa takaisin, mestari Hauva! Monsieur Hauva, takaisin! Vähitellen huudot vaimenivat, Pluton pinkoissa pakoon tanssiaisliput vieläkin suussaan. Se löysi nurmikkokaistaleen ja kieriskeli siinä päästäkseen kukista eroon. Sitten se nuhkasi taas maata ja kiiruhti Mikin perään. Parin korttelin päästä Pluto näki isäntänsä. Mikki oli juuri nousemassa bussiin. Raivokkaasti haukkuen Pluto yritti tavoittaa bussin, mutta se oli jo lähdössä liikkeelle. Pluto pinnisti kaikki voimansa, loikkasi bussin takapuskurin päälle ja sitten sitä mentiin. Bussissa Mikki koitti keskustella vierustoverinsa kanssa. Ja sitten mehiläiset ajoivat minua takaa. Ja pitihän se arvata, että upo uusi frakkini oli mennyttä kalua. Ja tänä iltana on tanssiaiset. Anteeksi, kuinka? Kutsutteko te minut tanssiaisiin? Ei tule kuuloonkaan. Tuota tarkoitin, että menen sinne Minni-hiiren kanssa. Mitä? Ai vielä kiireen kanssa? Onpas teillä otsaa, nuori mies. Mikki yritti selitellä. Rouva hyvä, älkää nyt luulko! Sanoitteko äkkiä nyt suukko? Tämähän on räyhkäyden huippu. Rouva mäiskäytti Mikkiä käsilaukullaan ja litisti hänen silinterihattunsa. Sitten hän ajoi Mikkiä takaa pitkin bussin käytävää heiluttaen laukkua kuin lassoa konsonaa. Mutta rouva kiltti! Juuri silloin tultiin pysäkille. Ja Mikki sukelsi ulos ovesta. Siinä samassa ovi paukahti kiinni. Ja ruusukimppu jäi sen väliin. Kuljettaja, odottakaa! Bussin lähtiessä liikkeelle Mikki tarrautui toisella kädellä yhtipylvääseen ja tempoi toisella ruusujaan. Mutta turhaan bussi meni menojaan. Ja sankan pakokaasupilven hälvettyä Mikki huomasi istuvansa jalkakäytävällä yksi kuihtunut ruusu kädessään. Bussin takapuskurilta Pluto näki Mikin. Se vinkaisi helpotuksesta, hyppäsi pois kyydistä ja juoksi isäntänsä luokse. Jälleen näkemisen riemussaan se tönäisi Mikin kuralätäkkö. Juuri kun tämä oli pääsemässä jaloilleen. Mikki tuijotti koiraansa ällikällä lyötynä. Pluto, mistä sinä siihen tupsahdit? Minähän käskin sinun pysyä. Sitten hän huomasi, mitä Plutolla oli suussaan. Liput! Voi hurja! Taisin sittenkin jättää ne kotiin. Nokkelasti tehty, Pluto. Kelpo koira! Kurasta välittämättä hän rotisti uskollista ystäväänsä. Sitten hän tunki liput taskuunsa, kömpi jaloilleen ja katseli ympärilleen. No niin, Pluto. Tanssisali on ihan lähellä. Ja kello on kohta kuusi. Emme enää ehdi käydä kotona. Kai tässä muu auta kuin ottaa sinut mukaan. He lähtivät talsimaan tanssisalia kohti ja näkivät Minnin odottavan ulkopuolella. Hän oli pukeutunut pitkään silkkipukuun ja kultakruunuun. Mikki kohensi kaulustaan, veti syvään henkeä ja marssi Minnin luokse. Hei, Minni!
puvustani, minä voin kyllä selittää. Puvustasi? Voi mikki, sehän on kerrassaan upea. Ihanko totta? Mikki katsoi kuraista repaleista frakkiaan. Minni säteili ilosta. Totta kai! Nämähän ovat naamiaistanssiaiset ja sinä olet pukeutunut kulkuriksi. Ja mitä mainio keksin ottaa Pluto mukaan? Täytyyhän kulkurilla olla koira. Mikki hymyili hämmentyneenä. Niin, ajattelin, että se olisi hauska loppusilaus. Heidän astuessaan sisälle, Minni kääntyi Mikin puoleen. Mikki, kai sinä nyt muistit ne liput? Mikki veti liput taskustaan. Hän iski Plutolle silmää ja tarttui Minniä käsivarresta. Tottahan toki, Minni. Me olemme vahtineet niitä kuin silmäteräämme. Vai mitä, Pluto? Hei, hei, Minni, sä kestä tykkätään. Hei, hei, Minni, ken saa sut syttymään. Nyt sekä aina, sinä myöskin mieles painat. Tykkähe toisistaan. Hei, hei, Minni, ken on sun mielessäsi. Hei, hei, Minni, ken on sun syömessäsi. Nyt sekä aina, sinä myöskin mieles painat, tykkähe toisistaan. Jo Minni huokaa, se hälle suokaa, kun Mikki laulaa hälle niin kauniisti. On tunnelmaakin, saa syömmet sykkimäänkin, kun he näin yhdessä tunnelmoi. Hei, hei, Minni, sä kestä tykkätkään. Hei, hei, Minni, ken saa sut syttymään. Nyt sekä aina, sinä myöskin mieles painat, tykkähe toisistaan. He tykkää vaan, he tykkää vaan. Nyt sekä aina, sinä myöskin mieles paina, tykkähe toisistaan. Hei, Minni, he tykkää toisistaan. Hei, Mikki, he tykkää toisistaan. Hei, Minni, he tykkää toisistaan. Hei, Mikki, tykkää toisistaan.